Yritys Sim Finland Oy valmistaa hiustenhoitotuotteita ja muita kosmeettisia valmisteita Ylöjärven Elovainion alueella. Me ollaan oltu tässä nyt 10 vuotta ja erittäin tyytyväisiä paikan valintaan, että Ylöjärvi on pitänyt hyvää huolta yrittämistä. Asiakkaita on kotimaiset kampaamoyritykset. Noin 4000 kampaamon kanssa käydään täällä kauppaa ja lisäksi vientiä noin 30 maahan. Ympäri palloa hyvin eksoottisia paikkoja joukossa, että Etelä-Korea, Etelä-Afrikka, Singapore, tämän tyyppisiä. Mä oon ollut yrittäjänä nyt 2009 loppuvuodesta, kun tehtiin sukupolvenvaihdos. Ja itse yrityksessä mukana osakkaana ja toiminnassa, niin oikeastaan ihan yrityksen alkumetreiltä lähtien vuodesta 1992. Joo, kyllä kun aloitettiin ihan muutama henkilö mikroyrityksenä, niin tuli kaikki hommat tutuksi, että olen valmistanut aineita ja pakannut niitä ja jopa kuskannut pakettiautolla asiakkaille. Ihan laidasta laitaan. Tulevaisuus alalla näyttää varsin hyvältä, että alahan ei ole mitenkään kovin suhdanneherkkä ja katerakenne on ihan ok, jalostusarvot näin, niin pystytään Suomessa kilpailukykyisesti valmistamaan tuotteita ja ei ole mitään aikomuksia siirtää tuotantoja itään päin tai mihinkään muuallekaan. Se, että erottaudutaan jollain tavalla muista, että meillähän on toi hajustamattomuus ja mahdollisimman turvallisten tuotteiden valmistaminen, niin kyllä se tuo maailmallakin, vaikkakin se on pieni niche, mutta kun puhutaan miljardibisneksestä, niin silloin sieltä se muutama promillekin on ihan komeita lukemia meidän kokoisille yrityksille. No, tämä on tietysti hieno kunnianosoitus yritystä kohtaan ja itseänikin kohtaan, että sen merkki, että tässä on varmaan jotain tullut ihan hyvin tehtyä, että meillä on tietysti jatkuvasti kasvettu tässä ja näin, niin ihan positiivinen pöhinä päällä.